Moi, se on taas Siupomppu ja mä nyt näytän teille, mitä kuulokkeita mä käytän. Mä käytän tällaisia tuutrabiitsejä. Täällä on sitten kaikki nää, mitä volyymeja käyttää jotain. Ja näistä mä en ymmärrä paljon mitään, paitsi tästä. Tämä. Mä kuvaan tuolla tietokoneella. Niin, ja tossa olisi niinku mun pleikka tossa. 2 kappaletta. Ei niin. Se on vielä tämmönen. Tää on tähteet. Jutskia. Että se on nyt sitten, mutta mä teen tätä lyhyen videon.